Laura, kuinka pitkä on poron kusema? Apua, en tiedä. Minä olen huono lappilainen, en mie tiedä. Kysy joku veroprosentti. Mikä teidän veroprosentti on? Sitä. Kuntajohtajalla ei ole vapaa-aikaa. Totta vai tarua? No aika kokonaisvaltaista on työ, mutta täytyy olla vapaa-aika. Mm-hmm. Saat potkut kuntajohtajan työstä. Minkä takia saisit potkut? Liian kova puhumaan. Lapin yliopisto ja Oulun yliopisto eivät ole. Mä luettelen sulle sanoja ja sano aina yksi sana, mikä sulle tulee mieleen. Yrittäjyys. Mahtavaa. Matkailu. Kärkielinkeino. Afterski. Tarpeen. Joskus. Frontti 3. En osaa. Ootko kokeillut? En. Yhden kerran on mennyt ikamat rikki. Tai siis ei rikki. Pieni nyrjähdys. Luulen, että tuli ehkä lievä aivovamma ja se selittää tätä minun luonnetta.